Hey, welcome back to the channel. If you're new here, please consider smashing on that subscribe button. And to my returning subscribers, hello, hi, welcome back, right? So we're going to be reacting on Speedy Show today. I have a couple of Speedy Show's video on my channel. I urge you guys to go check it out and entertain yourself, right? So we're going to be reacting on Quiz today. Yeah, I think the title is Quiz. So let's check this out. And this has a subtitle, so yay, I'm super excited. Let's do this together. Don't forget to like the video and share the video. No niin, hyvät katsojat, pidemmän aikaa on tehnyt jo mieleni tietää, että kumpi näistä herroista, Simoko vai Vesku, on viisaampi. Vaisa. Näin vuoden alussa voitaisiin tämäkin homma oikeastaan selvittää, jos teille sopii. Oikein kiva. Pidetään tietokilpailu, siinähän selviää sitten. Oikein kiva. No hyvä, no niin. Reilu peli. Yhden pinnan saa oikeasta vastauksesta ja väärästä pelkästään nollan. Joo. Okei, okay, let's see. Aloitetaan urheiluaiheella kysymyksellä, aluksi Simolle. Kuka voitti Montrealin olympialaisissa sekä 5 että 10 000 metrin juoksu? Mä voin sen verran auttaa, että hän oli kyllä suomalainen. Suomalainen? Ja, no, autan vielä pikkusen, mutta sitten enää auta yhtään. Hänen etunimensä oli Lasse. Lasse Liemola. No, Leo. No ei ihan. You're actually giving him to you. Lasse Vireen. Aivan oikein, mikä? Hyvä. Lasse Vireen. Hyvä. He got it. Se tuli sivulle pinnan jo. No niin, ja sitten Veskulle kysymys. Kuka oli samassa olympialaisissa maratonilla 113? 113. Niin. Kyllä, pani talkuun heti pahan kysymyksen. 112 pystyisin vaikka unissani luettelemaan. Aivan. Niin, tässä nämä kysymyksen idea onkin just, että kysytään just tätä 113, niin. Kun ei ole täysin selvää tietoa siitä, että keskeyttikö Ruotsin Ytterström? Aivan, sinä. Hänellä oli vatsa kuralla. Ihan, se oli loppumatkalla ja hänellä oli justiin se, että hän puikkelehti aina sinne, oli panossa niin pois tietoa. Joo, joo, no sinä, se tuo idea on. Minä nyt tämä menee arvaamiseksi. Arvaamiseksi menee, täytyy häviän kyllä tämän kisan. Minä sanon, että Ytterström keskeytti, jolloin se oli... Se guesswork. Uuden Seelannin Leifer. Ohitti. Richard Leifer! He got it! So one point. No niin, sitten mennään yleistietoiden puolelle. Itsekäs. Sivulle kysymys. Mikä oli se laivan nimi, joka oli siihen saakka maailman suurin laiva, ja joka vuosisadan alussa törmäsi jäävuoreen ja hukkui? Oho. Minä voin sen verran helpottaa, että laivan... Nimen why is he giving him clue? Titanic! Just! Titanic! Se vaan tuli sieltä. I think this guy's question is actually easy. Luettele aakkosjärjestyksessä tässä onnettomuudessa menehtyneet. This guy's question is always tough. Aakkosjärjestyksessä? Joo, se helpottaa kyllä. Onneksi. Kyllä helpottaa ja tietenkin se on Aston, Richard ja Gere. Kyllä. Aviopari tai avopari. Eisenhoff. Eisenhoff on aivan oikein perinteinen. Reynold ja hänen lapsensa Lutu, Litu, Kuti ja Huti. Joo. Niin, kyllä joo, mutta ne hyväksytään tässä. Kutihan esiintyi filmissä myös. Kyllä. Lähti sitä pikkuheiniseikkaa. Melbourne. Aivan. Belgiasta. Böscher. Joo. Myöskin Sveitsistä. Ruudi after Pekka. One hour. Joo, no se oli. No. Joo, kyllä alkaa. Uuden-Seelannin Ruudi Pekka. Joo. Röffer. No Röffer. Vielä takas. Röffer hän oli siis ilmoittautunut, mutta hänellä oli paha semmoinen jonkinlainen vyöruusu tuli, että hän ei päässyt sinne. Hän oli siis kyllä lunastanut lipun, mutta hän ei päässyt matkalle. Joo. Niin justi, hän oli lunastanut lipun, mutta ei ollut. Ja siitä hän on, on erilaista tietoa justiin. Sitten on... Se Steinhaus. Joo, mistä maasta? Niin hassulta, kun se kuulostaa, mutta ihan Lapista. Niin, no, aivan Lapista. No, sinne on entisiä kuseloita. Entisiä kuseloita. Joo. Ja nyt on sitten vielä kaksi. After another half an hour. Joo, kaksi puuttuu. The question is tough. Yhden saan ja se on Quist. Aivan. Riikunasta, Ruotsista. Juuri. Ja vielä yksi, tuleeko se? Ei, minä luulen. Ei tule. Erkki! Oli niin tasaiset kysymykset. Kyllä, kiitä kaikkia. Uusimme solmu tuli tuossa lopussa. Niin, ei, mä huomasin. Mä edes mennä ihan tukkoon lopussa. No niin, täytyy sanoa, että yhtä 500 ovat. Kilpailu päättyi 2-2. Okei, eli Botswana. Hyvin tietty se vire. I feel like the first guy's question is always so easy compared to the second guy, right?
Yeah, it is. Because imagine I'm asking the second guy a question that took him close to like 2 hours and or something. Anyways, it's good they all won. This was super hilarious and I really enjoyed the watch and I hope you guys did as well. Let me know your thoughts, guys, on the comment section, right? Let's interact on the comment section. I'll see you guys in my next.